Olet ehkä kuullut sanottavan, että kollageeni pitää meidät kasassa, ja se on kirjaimellisesti totta. Kollageeni on elimistömme runsain proteiini. Se muodostaa jopa 1/3 kaikista kehon proteiineista. Se pitää ihon kimmoisana, jänteet ja nivelsiteet vahvoina sekä nivelet joustavina. Mutta ongelma on tämä. Kun ikää kertyy, kollageenin tuotanto alkaa hiipua. Se voi näkyä nivelkipuina, jäykkyytenä ja heikentyneenä liikkuvuutena, etenkin jaloissa. Hyvä uutinen on kuitenkin se, että ruokavaliolla voi oikeasti tukea kehon omaa kollageenin tuotantoa. Tässä videossa käydään läpi 8 ruokaa, jotka auttavat pitämään nivelet notkeina ja jalat vahvoina, luonnollisesti ja maukkaasti. Jos kollageenilla olisi oma kuningas, se olisi ehdottomasti luuliemi. Kun eläinten luita haudutetaan pitkään, jopa vuorokauden ajan, liemeen liukenee kollageenia, gelatiinia ja tärkeitä aminohappoja, kuten glysiiniä ja proliinia. Ne ovat kollageenin rakennuspalikoita. Säännöllinen luuliemen juominen voi auttaa lievittämään nivelkipuja ja parantamaan liikkuvuutta. Vinkki: tee oma luuliemesi hitaasti hauduttamalla. Kärsivällisyys palkitaan ravintorikkaalla ja makoisalla lopputuloksella. Rasvaiset kalat kuten lohi, makrilli ja sardiinit ovat todellisia nivelystävien aarteita. Ne sisältävät kollageenia etenkin nahassa ja suomuissa ja lisäksi omega-3-rasvahappoja, jotka hillitsevät tulehdusta nivelissä. Vinkki: älä heitä kalan nahkaa pois. Paista se rapeaksi. Siinä on ravintoaineita, joita kehosi kiittää. Kanaa löytyy lähes jokaisen ruokapöydästä, mutta tiesitkö, että juuri kanan nahka ja rustot ovat täynnä kollageenia? Myös rintafileissä on runsaasti proliinia, aminohappoa, jota tarvitaan kollageenin muodostukseen. Vinkki: käytä koko kana hyödyksi. Tee pataruokia tai valmista luuliemi kananluista. Näin saat kaiken irti tästä arkisesta superruuasta. Munat ovat todellinen ravintopommi. Keltuaisessa on kollageenin tuotantoa tukevia aineita, kuten koliinia ja rikkiä, ja valkuainen tarjoaa aminohappoja, jotka pitävät sidekudokset vahvoina. Vinkki: syö muna kokonaisena. Keltuainen sisältää suurimman osan hyödyllisistä ravinteista. Appelsiinit, greipit, sitruunat. Nämä raikkaat hedelmät ovat todellisia kollageenin rakentajia, sillä C-vitamiini on välttämätön sen muodostumiselle. Lisäksi sitrushedelmien antioksidantit suojaavat soluja ja niveliä hapettumistressiltä. Vinkki: purista sitruunaa aamujuomaasi tai lisää appelsiiniviipaleita salaattiin. Pieni lisä tekee ihmeitä. Mantelit, chiasiemenet ja pellavan siemenet ovat täynnä sinkkiä ja kuparia, kivennäisaineita, joita keho tarvitsee kollageenin tuotantoon. Lisäksi ne tarjoavat hyviä rasvoja, jotka pitävät nivelet voitelussa ja vähentävät tulehdusta. Vinkki: ripottele siemeniä aamupuuroon tai smoothieen. Helppo tapa boostata päivän ravinteita. Pinaatti, lehtikaali ja muut vihreät vihannekset ovat todellisia kehon puolustajia. Ne sisältävät C-vitamiinia, antioksidantteja ja K-vitamiinia, kaikki tärkeitä sekä kollageenin että luuston kannalta. Vinkki: lisää lehtivihreitä smoothien tai keittoon. Ne sulavat helposti ja antavat energisen startin päivään. Mustikat, mansikat ja vadelmat eivät ole vain herkullisia, ne suojaavat niveliä tulehduksilta ja ikääntymisen aiheuttamilta vaurioilta. Niiden sisältämä C-vitamiini ja antioksidantit tukevat kollageenin muodostumista ja pitävät kudokset kimmoisina. Vinkki: nauti marjoja sellaisenaan välipalana tai lisää niitä jogurttiin.
herkku, josta ei tarvitse tuntea huonoa omaa tuntoa. Tiedätkö? Kollageeni ei ole mikään ihmedieetti tai ohimenevä trendi. Se on kehosi oma rakennusmateriaali. Liima, joka pitää kaiken kasassa. Se vahvistaa niveliä, pitää jänteet joustavina, ihon kimmoisana ja askeleen kevyenä. Mutta sen tuotanto ei pysy yllä itsestään. Se tarvitsee oikeita ravinteita. Ja niitä löytyy lautaselta, ei purkista. Kun lisäät ruokavalioosi luuliemen, kalan, kanan, munat, marjat ja vihreät vihannekset, sä annat kehollesi työkalut, joita se tarvitsee uusiutuakseen ja pysyäkseen vahvana. Jokainen ateria on mahdollisuus rakentaa itseäsi, sisältäpäin. Ja se näkyy myös ulospäin. Kollageeni ei ole vain kauneutta, se on liikettä, se on voimaa, se on elinvoimaa. Pidä siis huolta kehostasi, se on ainoa paikka, jossa tulet elämään koko elämäsi. Syö fiksusti, liiku säännöllisesti ja anna kollageenin tehdä taikojaan.